Joulukuun 20. päivä. Seurakunta, Jumalan teko. Paimentamaan Herran seurakuntaa, jonka hän on omalla vedellänsä itselleen ansainnut. Apostolien teet 20. lukua 28. jae. Seurakunta kuuluu Jumalalle ja Jumalan antama, eikä voi elää ilman Jumalaa. Tämä lohduttaa silloin, kun olemme pettyneitä tuloksien tähden. Meidän tulee kuitenkin sellaisessa tilanteessa esittää itsellemme syvälle luovia kysymyksiä, mutta toisaalta saamme muistaa, että työ on kuitenkin Jumalan. Voimme jättää sen hänen käsinsä silloinkin, kun ihmiset arvostelevat meitä, saamme jättää asian Jumalan käsiin. Muuten jos haluat arvostella jonkun saarnaa tai kokousta, on viisasta odottaa 24 tuntia. Tarkoittipa sana kuinka myönteistä tahansa, ne voivat nimittäin heti tilaisuuden jälkeen lausuttuina olla hyvin haavoittavia, koska kyseinen henkilö on todennäköisesti jännittynyt ja väsynyt. Kun muistamme, että seurakunta on Jumalan aikaansaannos, näkökulmamme oikenee, kun asiat ilmenevät hyvin. Siunaukset ovat Herran työtä. Kun Jumala työskentelee sinun kauttasi, ylistä häntä siitä, vaikka tuntisit olevasi typerä, heikko, huono ja hyljeksitty. 1. Korintolaiskirje 27-29 jakeeseen. Tosi asia, että työ on Jumalan ja se on haaste. Luotammeko todella Jumalaan, emmekä ihmisiin ja persoonallisuuksiin? 1. Korintolaiskirje 3. Meidän tulisi luottaa Jumalaan. Mikä Apollos sitten on ja mikä Paavali on? Palvelijoita, joiden kautta te olette tulleet uskoviksi, palvelijoita sen kykynsä mukaan, minkä Herra on heille kullekin antanut. 1. Korintolaiskirje 3. luku ja 5. jae. Sen, että seurakunta on säilynyt hengissä ja jopa kukoistaa, täytyy olla Jumalan tahto, armoa ja hänen työtään ottaen huomioon ne kauheudet, jotka se on vuosisatojen aikana tehnyt. Mitä meidän on käytännössä tehtävä tällä viikolla ollaksemme Jumalan seurakunta eikä seurakunta seurakunnan tai pastorin nimi? Isä, kiitos ihmisistä, jotka ovat auttaneet minua. Älä kuitenkaan anna minun tukeutua liikaa heihin tai asettaa heitä jalustalle.